Kauhun kanuna on tuhansia vuosia kateessa ollut absoluuttisen vallan ase. Sen sanotaan ampuvan ruudin sijasta kauhua suoraan vihollisensa sydämeen. Tom! Arvon herra Mogersworth. Tuolla saarella. Se on arvon herra amiraali Mogersworth sinulle, Tom. Se on täällä lihapäisikartta. Mä osaan lukea. Mulle ne omat! Minulla on sinulle 3 ainesosaa. Nää nyrkitetään lihaveitti ja yhdessä myö leivottaa sinulle uusi päristä. Kohta minä olen koko 7 meren mahtavin mies. Lihapää! Nuori mies! Mutta minä tarvitsen sen kartan! Uskallatko tulla katsomaan?